Moikat! Mulla on tosiaan tekemässä lähtöä tässä Kuopioon ja mä ajattelin sitten rohkaista itseäni ja tulla tekemään teille vielä videoterkut tähän viikonloppuun. Tosi pikaiset sellaiset totta kai. Tosiaan me ollaan lähdössä nyt vähän reissun päälle ja voi olla, että blogi siitä syystä vähän sitten hiljenee, mutta katsotaan, eiköhän mä sielläkin pääse jotain teille rustailemaan. Mä tosiaan tein viime viikolla teille pientä videoa ja siitä tuli niin kuin tällaiselle aloittelijalle ihan ok, mutta mä en saa sitä lisättyä millään tavalla blogiin enkä YouTubeen. Niin tarvitsee nyt kokeilla sitten uudestaan, jos tällä koneella saisi paremmin mitä puhelimella. Vähän rakeista kuvaa näköjään tekee, mutta sillä nyt ei ole suurta merkitystä. Ja mä voisin muuten tässä samalla kysellä, että jos jollain teillä sattuisi olemaan sitä semmoista Mama Lysesin mustavalkoraidallista paitaa. Ne oli loppu Mamma Miasta ja mä olisin kovasti sitä halunnut. Se taitaa olla niin raskaus- ja imetyspaita sekä että. Ja se mustavalkoraita, sen paksuus vaihtelee. Ja semmoinen tosi klassinen paitapuseromalli. Niin kuin olette blogista varmaan huomanneet, niin mä nyt nykyisin hengailen tällä mun lempiväripainalla. Niin se mieli vaan nopeasti muuttuu, kun ei mahu enää mihinkään olosuhteiden pakosta. Mutta tosiaan, jos teillä jollain on sitä paitaa ja olette siitä miettinyt, että haluaisitte luopua tai ei ole enää imetyskäytössä tai näin, niin mä mielelläni sen kyllä ostaisin pois. Tai jos on tullut jossain nettikaupoissa vastaan muualla kuin Mamma Miassa, niin mä mieluusti kuulen näistä vinkkeistä. Mutta me lähdetään tästä, no ei voi sanoa rentoutua, ne on aina semmosia hektisiä noi käynyt tuolla kotipaikkakunnalla, kun pitää käydä joka ikisessä paikassa ja kaikkien luona. Mutta näkemään tuttuja ja ystäviä ja sukulaisia, niin se on tavallaan semmoista pientä rentoilua ja saa vähän hoitoapua siinä samalla. Mutta oikein ihanaa viikonloppua teille kaikille ja palaillaan. Hyvä, moi!